Norreena se lomalle! No! 10 sekkaa kautta jäljellä! 8, 8, 7, 6, 4, Ilta-Sanomat Tähtiraatiin on valinnut toimittaja Petri Sekan johdolla illan tähtipelaaja. Hyvä yleisö, 3 IS-tähteä tänään, Trejan Norikvel. IFK 32 Petikoa. IS-tähteä Bojan Rikvel. IFK 9 Niu, Kirkko Kuhta. IFK 64, 64, Mikael Kaadu. Ja ravintola Sammarossa Töölöntorilla tarjoaa pihvit IFK:n parhaalle pelaajalle. Töölöntorille lähtee satkaamaan Söhnään Lennou Petrel. Ja ravintola Central Pietari Kalulla palkitsee IFK:n tärkeisimmän pelaajan 2 hengen illallisen lähtee. Tänäänkin olitte hemmetin hyviä. Kiitoksia! Me tapaamme keskiviikkona. Ja ensimmäisessä välierässä vastaan luistelee Lukko. IFK Jokereille hyvää kevättä ja kesää. Tapaamme ensi kerralla. Tuloista kotimaasta näkemiin ja kuulemiin. Ja Kimpukkohan keskiviikon ottelua tulevat myyntiin huomenna tiistaina kello 12. Ostakaa omanne ajoissa. Moido! Talvi! Kiitos, Sakara! Extending on the